Tervehdys kaikille, toivottavasti ääni kuuluu ja tosiaankin terveisiä Kuopiosta. Tuossa Jukka esittelikin jo tätä kokonaisuutta, niin kun, että miten tämä kokonaisuus rakentuu. Ja itse olen ollut mukana tuossa TVT-osuudessa, nimenomaan siinä opetushallituksen kehittämisryhmässä. Nyt tässä niin kun se kokonaisuus valmistui, niin sitten myöskin niin kun tietysti kaupungin osalta lähdetty miettimään sitä, että miten me lähdetään täällä Kuopiossa viemään tätä kokonaisuutta sinne käytännön tasolle. Ja siitä nyt muutamia ajatuksia tässä esityksessä. Meillä on Kuopiossa käytössä tällä hetkellä tällaiset digitaitokalenterit. Ne löytyy verkosta tuosta osoitteesta, jotka aika pitkälti on niin kun se laadittiin silloin sen edellisen opetussuunnitelman uudistuksen yhteydessä. Tämä on ollut nyt tuolla alakoulun luokilla käytössä jo 3 vuotta ja yläkoulun luokilla sitten parisen vuotta nämä digitaitokalenterit. Ja niiden ajatuksena silloin, kun ne lähdettiin aikanaan laatimaan, oli juuri se, että tavallaan haluttiin konkretisoida niitä opetussuunnitelman digitaalisia sisältöjä niin, että pystyttäisiin tavallaan tarjoamaan työkalu niille opettajille, semmoinen konkreettinen visuaalinen työkalu, jonka avulla niitä taitoja tulisi myöskin sitten käytyä läpi. Eli koettiin haastavaksi se, että sieltä opetussuunnitelmasta, jos lähdetään niitä etsimään, niitä asioita, niin sieltä herkästi jää tiettyjä asioita opettamatta. Ja tämmöisellä muodolla sitten niin kuin päästiin siihen, että ne taidot on oikeasti siirtynyt tässä nyt muutaman vuoden aikana, joka tämä digitaitokalenterit on ollut meillä käytössä, niin oikeasti siirtyneet osaksi sitä arkipäivää. Eli tuo alakoulun kalenteri, molemmat on tuommoisia A3-kokoisia tiedostoja, jossa näkyy alakoulun osalla ykkös-kutosluokkien tavoitteet. Ja ajatuksena on siinä ollut nimenomaan se, että me on jaettu vuosiluokittain ne taidot, jota niin kuin vähintään toivotaan siellä luokassa harjoiteltavan. Ja yläkoulun osalta taas sitten vastaavasti se jako tehtiin samalla tavalla vuosiluokittain, mutta myöskin sitten vielä oppiaineittain, koska kokemus on se, että sitten jos ne jätetään silleen yleiselle tasolle niin, että niitä ei ainakin suurimmaksi osaksi palastella oppiaineittain, niin ne jää sitten toteutumatta, koska se opetus on kuitenkin sitä aineopettajaperustaista tässä. Ja tavallaan nämä nyt ollut pohjana sitten tietenkin tässä, että kun lähdetään miettimään sitä, että mihin suuntaan sitten tätä mallia, mikä meillä nyt on ollut käytössä ja mikä on koettu hyväksi, niin lähdetään viemään eteenpäin. Ja uskoisin hyvin vahvasti, että niin kuin tätä raamia, mitä silloin tehtiin, niin tullaan myöskin käyttämään tulevaisuudessa, mutta toki sitten niin kuin sisällöllisiä muutoksia tähän on varmasti tulossa. Meillä on tämän digitaitokalenterien tukena vielä ollut joka syksy kouluilla opettajat täyttäneet vesopäivän yhteydessä tällaisen kyselyn, jossa he ilmoittaa, että mitä vuosiluokkaa tai mitä oppiainetta he opettaa sinä vuonna siellä koulussa. Ja sitten sitä myötä myöskin siihen kysely kohdentuu niihin tavoitteisiin, joita sitten sinä kyseisenä vuonna sen opettajan täytyisi niille oppilailleen opettaa. Ja siinä samassa kyselyssä sitten se opettaja määrittelee sen, että miten hän kokee, että onko hänellä taidot opettaa ne kyseiset asiat vai kokeeko hän, että hän tarvitsee näiden taitojen opettamiseen tukea. Eli tämähän on sitten tämä tuutoropettajatoiminta kytketty niin kuin tähän digitaitokalenterin aika tiukastikin tämän kylkeen. Ja tavallaan koulut on saaneet sitten sen kyselyn pohjalta tulokset sinne tuutoropettajalle ja rehtorin käyttöön siitä, että mitkä on ne taidot esimerkiksi, mitä koulussa koetaan, että täytyy antaa niille toisille opettajille tukea, jolloin tuutoropettajan on ollut helpompi lähteä sitten tarjoamaan sitä apua, että jos joku on ilmoittanut vaikka, että tarvii ohjelmoinnin opetukseen apua, niin sitten hän on voinut mennä tarjoamaan sitä apua suoraan sitten näille henkilöille. Tämä on koettu hyväksi tavaksi siinä, että tavallaan konkretisoidaan ne asiat, joita tämän lukuvuoden aikana opettajan täytyy niin kuin opettaa, ja sitten myöskin tarjotaan siihen se tuki, eli niiden taitojen osalta, missä koetaan puutteita, niin sitten sitä tukea on myöskin ollut tarjolla. Ja tämä toimintamuoto ilman muuta on ollut sitten myös sellainen, että se on edistänyt paitsi tämän digitaitokalenterin käyttöä, niin siis tehostanut meidän tutor-toimintaa ja sitten tietysti niin kuin ennen kaikkea se tavoite, että nämä taidot on tullut osaksi sitä arkipäiväistä toimintaa niin, että siellä oppilaat on saaneet sitä opetusta näiden tavoitteiden mukaisesti. No nyt sitten kun mennään tähän uudet lukutaidot-kokonaisuuteen, mä oon sitä
itse niin kuin lähtenyt jäsentämään tämmöisellä piirakkamallilla ton Uudet lukutaidot-sivuston pohjalta. Ja niin kuin tuossa jo oli puhetta, niin tosiaankin kolmeen osa-alueeseen se jakautuu. Ja mä ainakin itse ajattelen, että tuo medialukutaito on erityisesti se osa-alue, joka tuosta, jos mä nyt pohdin tuota meidän digitaitokalenteria, mikä meillä on ollut käytössä, niin medialukutaidon kakkupala on se, mikä sieltä ehkä eniten puuttuu tällä hetkellä. Ja siellä on sisältöjä, joita meidän täytyy niin kuin lähteä viemään siihen sisältöön. Toki siellä jonkun verran sitä on, mutta on sitä mieltä, että kun niitä tavoitteita kävin läpi, mitä siellä on listattu, niin niitä täytyy meidänkin niin kuin tuottaa tuohon meidän pohjaan. Sitten vastaavasti, jos katsotaan tieto- ja viestintäteknologian osaamista, niin tässä osa-alueessa nyt näköjään jostain syystä joku skaalaus heittelee noita mun tekstejä tuolla ehkä vähän erikoisella tavalla, mutta tosiaankin niin tuo on sellainen osa-alue, että tuota siellä aika pitkälti on kyllä käyty ja nimenomaan noilla pääotsikoiden alla, niin tämä osa-alue on kohtuullisen hyvin meillä jo tuolla olemassa olevassa digitaitokalenterissa huomioitu. Ohjelmointiosaamisestakin toki siellä on, mutta siinäkin selkeästi vielä vahvistamista täytyy tehdä ja siellä on tiettyjä osa-alueita, jotka sieltä puuttuu meidän digitaitokalenterista. Ja tavallaan tämän kokonaisuuden pohjalta, niin oikeastaan tuossa oli lista kysymyksiä, jotka sieltä niin kuin nousi sitten, jotka vaatii keskustelua meidän päässä ja pohdintaa, ja näistä osittain on käytykin jo keskustelua. Eli mitkä on ne tukimateriaalit, mitä me tarvitaan tämän pohjalta. Näen itse sen, että edelleenkin tuo tavoitelista on pitkä siellä, mikä sinne on laitettu. Itse tein siitä yhden tällaisen niin kuin listauksen, niin 24 sivua tavoitteita sain näistä kolmesta osa-alueesta, ja se on kuitenkin aika iso määrä. Ja jotta me halutaan se, että ne tavoitteet siirtyisi oikeasti osaksi käytäntöön, niin meidän on pakko miettiä sitä tukimateriaaliasiaa. Sitten kysymys, että miten muokataan tätä paikallisesti, eli niin, että ne opettajille olisi se helppo käyttää. Niin kuin sanoin, että tuo digitaitokalenteri on ollut meillä toimiva työkalu, niin jotakin samansuuntaista on tavoite laatia, mutta voi olla, että se ei täysin tuohon samaan formaattiin istu. Sitten se, että tehdäänkö vuosiluokkaistaminen, sen suhteen aika vahvasti olen sitä mieltä, että se on tarpeen sen takia, että jos ne jätetään hyvin väljäksi ne liukumat siinä, niin herkästi käy sitten niin, että tietyillä vuosiluokilla ajatellaan, että jos 3.-6. luokalla on tietyt tavoitteet, niin saattaa käydä niin, että ajatellaan, että kyllähän nämä ehtii sitten 6. luokalla opettaa, ja niin kuin me tiedetään helposti, niin sitten ne taidot saattaa jäädä opettamatta siinä kohdassa. Sitten tämä iso kysymys, miten jaetaan yläkoulun sisällöt. Niin kuin tuossa aikaisemmin totesin tuon digitaitokalenterin osalta, että siinä tehtiin se oppiaineisiin jako juurikin siitä syystä, että haluttiin varmistaa, että ne tietyt vähimmäistaidot tulee opetettua. Samaa ajattelen edelleenkin, eli jollain tavalla on pakko niin kuin jakaa niitä tuohon oppiaineiden alle. En tiedä, pystytäänkö kaikkia sinne jakamaan. Ei me nytkään edellisessäkään kierroksessa kaikkia tavoitteita sinne toki jaettu. Ja sitten näitä kysymyksiä, että miten me pystytään seuraamaan sitä, että ne taidot ikään kuin saavutetaan oppilaiden osalta, ja toisaalta sitten kysymys se, että yhtä lailla opettajien osalta, että mitä keinoja on siihen, että ne voisi jollain lailla itse tämmöisellä jonkinlaisella mittarilla selvittää, että missä vaiheessa mun osaaminen ja taidot tällä hetkellä on. No, mä lähdin tätä kokonaisuutta nyt niin kuin palastelemaan sille, että mä oon ottanut nyt tuolta jokaisesta isosta sektorista niin kuin yhden osa-alueen ja lähtenyt miettimään, että mitä se voisi käytännön tasolla olla sitten, jos me lähdetään tekemään tällaisia jonkinnäköisiä mallikokonaisuuksia myös opettajille. Ja mä lähdin tuolta tieto- ja viestintäteknologian osaamisesta, otin sieltä tuon tiedonhallintaosuuden, ja siellähän niin kuin on ollut tässä jo tiedossakin, niin siellä on sitten palasteltu ne tavoitteet noiden 5 niin kuin eri ikäluokan osalta. Ja otin sieltä nyt tuon perusopetuksen osuuden, koska tietysti se nyt on lähinnä sitä, mitä itse täällä teen, eli perusopetuksen digitaalisuus on mulla vastuulla, mutta toki tehdään tiivistä yhteistyötä nyt tällä hetkellä varhaiskasvatuksen kanssa myöskin, ja yhdessä tätä kokonaisuutta toki lähdetään miettimään. Ja
Tuohon on nyt listattu tiedonhallinnan tavoitteet 1, 2, 3, 6, 7, 9 osalta. Nuo väritykset tuolla on mun omia tekemiäni, koska tietyllä lailla halusin lähteä jäsentämään sitä, että minkälaisia teemoja siellä on, minkälaisia jatkumoja siellä on niin kuin alkaen samoista aihepiireistä. Ja sieltä nousee yhtenä asiana tuo tiedonhaku, eli tuossa nähdään se, että nuo violetit tavoitteet liittyy vahvasti tiedonhakuun. Sitten siellä on tiedon luotettavuuden arviointiin liittyviä tavoitteita. Sitten siellä on tiedon jäsentämiseen liittyviä tavoitteita. Ja sitten viimeisenä tiedon tuottamiseen liittyviä tavoitteita. Eli tavallaan tämmöisiä isoja otsikoita. Ja nyt jos me lähdetään katsomaan, että miten tämä, niin kuin, nämä tavoitteet saadaan siirrettyä tällaiseen niin kuin tehtävän muotoon, niin tässä on nyt yksi esimerkki, esimerkiksi tiedonhallintataidot 3.-6. luokalta. Ja jos annetaan esimerkki tämmöisestä, että lähdetään tekemään esitelmää, jossa on annettu ohjeeksi, että käytetään erilaisia tietolähteitä, ja sitten on tällainen tarkastuslista siinä, jossa tuota, oppilaan täytyy seurata, että onko hän tehnyt nämä kaikki tarkistuslistassa olevat asiat. Ja aika hyvin, jos tätä yhtä tehtävää katsotaan, niin se kattaa aika monen tavoitekohdan täällä tuota, hyvän osaamisen kriteereissä, mitä tiedonhallinnalta edellytetään. Toki tässä tulee samalla harjoiteltua vielä paljon muitakin taitoja kuin pelkästään noita tiedonhallintataitoja. Niin tavallaan tässä on niin kuin esimerkki siitä, että miten yhdellä tehtävällä saadaan kuitattua. Eli vaikka se tavoitellista näyttää hurjan pitkältä, niin itse asiassa kun se tehdään tämmöiseen tehtäväaihiopohjaan, niin sillä tehtäväaihiolla voidaan ikään kuin kuitata aika monta tavoitekohtaa, ja sinällään silloin saadaan niin kuin konkreettiseksi sille opettajallekin, että tämä ei näytä niin valtavalta kuin mitä se ehkä tavoitelistalla näyttää. No samalla tavalla esimerkkinä tuolta otin sitten mediatietolähteenä, siinä samanlainen tämä jäsennys, ja tuossa, jos katsotaan niitä tavoitteita, niin siellä on tiedon haku mediasta yhtenä selkeänä teemana, mediasisällöt, ja sitten luotettavuuden arviointi, joka selkeästi korostuu ehkä tässä mediakasvatusosuudessa, mikä on tietysti niin kuin olennaista just tänä päivänä. Ja tässä nyt samalla tavalla sitten 3.-6. luokan osalta niin yksi esimerkki tehtävä, eli tässä on tämmöinen kuvitteellinen verkkolehden sivu laadittu, jonka voisi antaa hyvin niin kuin oppilaspareille tai pienryhmille tehtäväksi, ja niiden täytyisi lähteä selvittämään tuosta kuvitteellisesta verkkolehden sivusta, että mikä siellä on valeuutinen, mikä on mainos, missä on käytetty tuotesijoittelua, mikä on kaupallista yhteistyötä, kuvamanipulaatiota ja niin edelleen. Eli tavallaan näitä erilaisia mediatietolähteitä, jotka on ujutettu tavallaan tuohon yhteen verkkolehden sivuun. Ja tämän tyyppinen on aika tyypillinen tilanne tällä hetkellä, jos ajatellaan minkälaisessa maailmassa ne lapset ja nuoret on, niin ne kohtaa tämän tyyppistä viestintää paljon, ja sen takia tavallaan tämän taidon harjoitteleminen on olennaista. Mutta tässä on taas niinku yksi tehtäväaihe, jolla aika monta noita tavoitteita pystytään käsittelemään. No sitten viimeisenä vielä tuolta ohjelmoinnin ajattelu, otin sieltä käytännön taidot yhdeksi esimerkiksi, ja siinä tässähän ikään kuin se tavoitelistaus on verrattuna näihin kahteen muuhun osa-alueeseen huomattavasti niin kuin sanotaan inhimillisempi, että tämä tekstimäärä on huomattavasti tämmöistä niin kuin tiiviimpää, mutta toki siellä niitä taitoja on kuitenkin aika paljon, ja tästä nyt esimerkkinä sitten tuosta graafisesta ohjelmointiympäristöstä tällainen Code.org-sivuston tehtävä, jolla aika hyvin pystytään tuo kyseinen tavoite. Ja tätä tietysti jonkun verran on tehtykin, että tämä sinällään ei ole mitenkään niin kuin uutta. Mutta että tavallaan ajattelen näin, että tämän tyyppisillä tehtäväaihioilla pystytään sille opettajalle konkretisoimaan paremmin niitä tavoitteita, että mitä lähdetään tekemään. Ja tuosta nyt, jos vedetään yhteen, että mitä on niin kuin tavoitteena tässä kokonaisuudessa sitten lähteä työstämään, niin tosiaankin digitaitokalenteria muokataan ensi lukuvuoden aikana uuteen versioon. Me on haettu toki hankerahoitusta myöskin siihen työhön. Toivotaan, että sitä saadaan, mutta jos niin käy, että ei saada, niin sitten tehdään ehkä vähän pienemmässä mittakaavassa, mutta tietysti jossain muodossa joka tapauksessa tullaan tekemään. Ja sitten tarkoitus tosiaan tuottaa tuollaisia äskeisen tyyppisiä tehtäväaihioita, lyhyitä pedagogisia videotutoriaaleja niihin avaintaitoihin. Meillä on nyt tämän vuoden aikana jo tuotettu videotuotantoa, pidetty esimerkiksi tämmöisiä tunnin mittaisia webinaareja Pohjois-Savon alueen opettajille noista avaintaidoista. Ja nyt mä ajattelen, että nämä uudet lukutaidot on niin kuin erinomainen niin kuin pohja tavallaan lähteä rakentamaan tällaista webinaarisarjaa.
niin kuin paikallisiin tarpeisiin. Ja meillä on Pohjois-Savon tutoropettajaverkoston kautta vielä rahaa käytettävissä ensi lukuvuoden aikana, niin tietysti siihen myöskin pystytään sit panostamaan tämmöistä henkilötyötä. Mutta näen, että sen lisäksi niin kuin tavallaan niitä tällaisia lyhyet videotutoriaalit niin kuin tavallaan niiden avaintaitojen opettamiseen niin, että niitä pystyy käyttämään se opettaja, mutta että pystyy hyödyntämään myöskin oppilaiden kanssa. Ja sitten tavallaan ajatus tuosta taitomittarista, että mielenkiintoista olisi lähteä pilotoimaan jonkinlaista taitomittaria, valita ehkä tuolta joku osa-alue, johon lähdettäisiin rakentamaan sellaista taitomittarirunkoa, jolla opettajat voi itse käydä sitten kokeilemassa, että minkälaiset taidot heillä on esimerkiksi vaikka mediakasvatukseen liittyen. Ja sitten taas vastaavasti noihin perusopetuksen nivelvaiheisiin, niin myöskin oppilaille se sama materiaali käyttöön. Eli tavallaan tuosta niin kuin näillä stepeillä on tarkoitus ensi vuoden aikana lähteä liikenteeseen. Se digitaitokalenteri meillä vielä ensi syksynä käytetään tuota vanhaa digitaitokalenteria, koska tietenkään niitä muutoksia ei nyt tässä aikataulussa keretä tekemään, mutta tarkoitus on ensi vuonna sitä tosiaan lähteä työstämään ja sitten osallistaa siihen tietysti sitten oppilaita myöskin, eli meillä on 2 mentoria, jotka kiertää kouluja ensi lukuvuoden aikana ja tätä työtä nivotaan osaksi heidän työtään myöskin, että kun he menevät sinne kouluille, niin sitten tavallaan lähdetään sitten näiden uusien lukutaitotavoitteiden pohjalta liikenteeseen rakentamaan niitä tehtäväaihioita siellä yhdessä oppilaiden ja opettajien kanssa.